Tähebe. Mikä pössis? Äijä saale sluibaa. Terve! Sale bustaustu ja sä ei sluibaa. Mitä? Missä on Ale? Ei kun mä vaan... Ai, sulla on taas naamiaiset, joo. No on mullakin melkoinen show, kun pitäis kuvata sitä Osmon musiikkivideoa. Mun piti tulla ottaa vaan antamukset välillä, kun mä unohdin sen. Varhe. Onko sun paina mulle massia uuteen käppiin? Häh? Siis, onko sul antaa mulle rahaa uusiin vaatteisiin? Oota. Nyt, no, tossa on kai sillä jotain alesta. Terve! Young money, cash money.